Ikä oli 90 vuotta, niin sitten alettiin fillarilla, ajettiin Tupin kentille. Se oli luonnollista, kun kesä tuli ja näit, että ulkona pystyy pelaamaan, niin kyllä pallo otettiin heti käyttöön ja lähikentälle. Siihen aikaan ei ollut tekonurtseinen. Sinne nurtsille päästiin joskus, mutta vaksit tuli yleensä kyllä meidät ajamaan pois sieltä. Mutta kyllä ne on loistavia muistoja. Me tultiin kesken kauden Honkaan kolmosdivisioonaan, nostettiin se samana vuonna 3-2 ja muistaakseni jo seuraava vuonna 2-1. Mä olin sen joukkueen kapteeni silloin suurimman osan aikaa, kävin tosi jo silloin talvella Jenkeissä opiskelemassa, mutta kesäisin pelasin Hongassa 2-3 vuotta ja ne oli kyllä upeat vuosia. 3 vuotta sitten mä puin päälle Hongan pelipaidan, missä oli mun oma sukunimi mun selässä. Ja se fiilis, mikä mulle tuli siitä, oli aivan uskomaton. Ja silloin kun mä tulin Honkaan, meillä oli tosi hyvä valmentaja, joka luotti ja antoi mun olla kentällä se, mikä mä oon. Eka liigapeli Tapiola oli niinku täynnä, tei 2 voittomaalia. Mä juoksin sinne maalin taakse ja kaikki junnut juoksi sinne niinku ympärille ja sitten tuli niinku vähän sellainen tapa sitten, että me ruvettiin niinku juoksemaan sinne sen päädyn tai maalin taakse aina niitä junnuja moikka, kun tehtiin maaleja. Silloin oli paljon junnuja jo silloin katsoa pelejä, ne eli aika hyvin mukana, niin se on jäänyt mieleen. Koko se niinku yhteisön meininki siinä kyllä on jäänyt niinku tällainen, ja mistä jäänyt niinku hyviä kavereita sitten uran jälkeenkin, jalkapallouran. Hyvin muistoa kautta rantaa, mutta ennen nämä pelikaverit ja se yleinen meininki, mikä oli koko sen ajan. Onnittelut Honka 60 vuodesta. Se on sellainen ikä, että siihen ei kovin moni joukkue Suomessa tolla tasolla pääse. Onnea 60-vuotiselle Hongalle. Kiitos näistä vuosista, mitä sain viettää Hongassa. Ihan loistavaa juniorityötä Hongalta niin tyttö- kuin poikapuolellakin. On tehty hyvää juniorityötä ja siitähän Honkat tunnetaan. Täältä tulee välillä isompi kasa lahjakkuuksia, välillä pienempi kasa lahjakkuuksia vuosittain ja sitten täällä on kaikissa ikäryhmissä niin harrastetta ja vastaavat. Onhan tämä niin iso liikuttaja Espoossa. Koko Hongalle hienoa 60 vuotta huipulla. Ylä- ja alamäki on aina, mutta hienoa ja iso kiitos on olla mukana siinä tarinassa melkein 10 vuotta jossain vaiheessa. Hyvä vuosi edessä.